No näytti aika paljon omalta taulta. Se on ne huoleton Veikkohan tuo on. Semmonen. Kaikkien kaveri. Kyllä. Okei, katsotaan mitä me saatiin paperille siitä. No se on laukaus varma. Ja se on hyvän tahtoinen luokse päästävä ja avoin +3. Siinä ei ole niin ongelmaa kerta kaikkiaan. Hyökkäysten jälkeenkin niin se on sitten oikein iloinen ja kaveri. Sitten sen kovuus tai pehmeys, eli koiran muisti, miten se muistaa tommoset ikävät ja yllätykselliset asiat, mitä tuolla pannaan sille eteen. Niin kyllä se vähän muistaa, se on +1 hieman pehmeä. Ja. Sitten kun se on ne asiat selvittänyt, niin sitten mennään taas. Niin. Sitten sen temperamentti, se on puhtaan vilkas +3. Siinä on ajoittain semmoisia erittäin vilkkaitakin piirteitä, koska sen jalat vie sitä. Mutta sitten kun sille laitetaan joku tehtävä eteen, niin se hyvin suuntaa sen huomionsa oikea-aikaisesti oikeasuuntaisesti. Että se mukana ihan reippaasti kaikessa, mitä se tekee. Samoin sen väistöt on semmoiset puhtaan vilkkaan koiran väistöt. Se kääntyy ilmassa ympäri. Kato, mikä se on. Niin. Hermorakenne, se on +1 hieman rauhaton, varmasti hyvin kuvaa sitä. Pikkusen kuormittuu tuossa ja lähetys lisääntyy, mutta sitten se tepsuttelee omiin jaloin tuosta testillä reippaasti kuitenkin. Taisteluhalu, sitä sillä voisi olla enemmänkin. Pienen verran me sitä nähtiin, mutta se on miinuksen puolella tässä lomakkeessa. Että se ei siinä varsinaisessa erikoiskokeessa, eli siinä leikissä, niin se ei niin kuin lähtenyt. Siinä se olisi ollut, jos sitä yksinään katsottaisiin, niin se olisi ollut ihan riittämätön. Mutta sitten se taisteli tuolla puolustuksessa, se taisteli seinältä ja taistelulla se meni tuolla pimeässäkin huoneessa. Niin kyllä se sieltä nousee sitten kokonaisuutena tuohon pieneen. Puolustushalu, kuinka se puolusti pienintä mahdollista laumaansa, eli sinua yksinään, niin sehän puolusti ihan reippaasti. Se on paras mahdollinen +3 kohtuullinen ja hillitty. Että me haetaankin sitä halua puolustaa eikä sitä kykyä. Niin. Ja sitten heti todellakin palautui ja oli kaveria hyökkääjän kanssa. Vähän puhalti sinne. Terävyys, eli kuinka se aggressiivisesti puolusti itseään, kun se jätettiin yksin tonne seinälle. Niin sen haukkuminen oli enemmänkin semmoista ilmoitushaukkua. Se kävi koko repertuaari siinä läpi. Se ensin niin kuin ilmoitti, sitten se huuti sinua apuun, sitten se sanoi 2 kertaa vihaisesti hyökkääjälle ja sen jälkeen niin se antoi periksi ihan täysin. Että eikö se leikkikumaruksen vielä teki, että jos vielä leikilläkin yritettäisiin tästä selvitä. Mutta ei siinä semmoista varsinaista aggressioa ollut, että se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua ja rehellinen koira täysin. Toimintakyky. Tässä on erikoiskokeena meillä toi kelkka. Sehän oli sille iso järkytys ja sille sitten vähän aikaa kesti, kun se ja pystykorvalle usein jää tää haukku päälle vähän, että niin kun ei muuta keksi, niin sitten pitää räkyyttää. Mutta sitten pienillä avuilla niin se sen selvitti. Ja toinen erikoiskoe meillä on toi pimeä huone, missä ei ole mitään uhkaa. No siellähän se juoksi ensin ympyrää vähän aikaa ja sitten selvitti sinun olinpaikan ihan helpostikin. Ja joka paikassa muuallahan se täällä toimii tosi hyvin, että se kokonaistoimintakyky on +1 kohta. Näillä näytöillä niin nämä ruksinpaikat sulle kertoo, mitä tästä koirasta me nähtiin tänä päivänä. Ja sitten tämä lomake myöskin pisteyttää, vaikka nämä loppupisteet ei ketään elätä, mutta täällä on miinuksia tuli 10 siitä pienestä taisteluhalusta. Ja pluspisteitä 152, niin loppupisteet jää 142.